Shannon uusi DP-sarja laajenee uudella 37-jalkaisella mallilla. Aikaisemmin 22 esiteltiin tuo DP43, mutta nyt ollaan vielä paremmin Suomeen sopivassa kokoluokassa, eli DB37. Löytyy avattava laita, terassi, ihan niin kuin tavallaan nykymuotiin kuuluukin. Mutta sen lisäksi tässä on erittäin toimiva avotila ratkaisu, eli kaksi isoa, kolmen tai jopa neljän hengen sohvaa taittuvalla selkänojalla, isolla pöydällä. Ja toi etumainen sohva on vielä kiskoille asennettu, eli sen saa tuonne vähän eteenpäin liuutettua tai vähän taaksepäin liuutettua. Eli hyvin muunneltava, mukava avotila, mikä on hienoa, että jos siellä istuu täysmiehistö pöydän ääressä, niin silti on molemmilla puolilla ympärikäveltävät tilat, eli sivukansilta uimatasolle ja uimatasolta sisään veneeseen ja pentterin ääreen ja ohjaamoon. Joka puolelle pääsee kulkemaan tosi hyvin, vaikka olisi täys porukka niin kuin viihtymässä veneessä. Äkkiseltään, kun tätä DP37 kattelee ulkoapäin, niin voisi kuvitella, että kyse on taas tämmöisestä uuden muodin mukaisesta isosta T-top-päiväveneestä tai sinne päin. Mutta sisätilat kyllä yllättää oikeastaan hyvin. Tämä vertautuu ihan hyvin, voisi sanoa jopa niin kuin, vähän niin kuin korvaajaksi edeltäville Shannon Leader-malleille, mitkä oli ihan tyypillisiä sportcruisereita. Täälläkin on oikeinkin hyvä keulakajuutta, minkä saa ovella kiinni. Hyvä mid-kabiini kahden hengen erillisvuoteilla. Kunnollinen toiletti, mistä löytyy suihkukomero ja sitä rataa. Eli oikeastaan ainoa, mikä erottaa niin kuin perinteisestä sportcruiserista tämän DP37 on se, että sisäpentteriä täällä ei ole. Toki jääkaappi löytyy, mutta varsinaisesti niin kuin sisäpentteriä ei ole, mutta vaan se tapahtuu enemmän tuolla kannella avotilassa, missä tietysti kaikki oleskelukin tapahtuu. Että sisätilat yöpymiseen, vessaskäyntiin, oleskelu, päiväpaisteessa nauttiminen tuolla kannella.